No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Vaihdan tässä nyt hattua THL:n kansanterveyspäivien järjestelytoimikunnasta Itä-Suomen yliopistoon ja Siun soteen. Mutta toisen hatun alla puhun sitten liikuntaneuvontapalveluna perusterveydenhuollossa kokeilusta ja toiminnasta Siun sotessa ja kerron lopussa, miten tälle asialle on sitten tänä päivänä myöskin käynyt. Eli Siun sotessa aloitettiin muutamia vuosia sitten tämmöinen kokeilu ja myöskin sen rinnalla tutkimus siitä, että miten liikuntaneuvonta voisi toimia osana moniammatillisten tiimien työtä pitkäaikaissairaiden hoidossa. Ja ajatuksena siinä taustalla oli se, että me tiedetään, että liikunta vaikuttaa muun muassa tyypin 2 diabeetikoilla suotuisasti sokeritasapainoon. Ja itse asiassa monissa pitkäaikaissairauksissa liikunta on ihan yhtä tärkeä hoitomuoto kuin painonhallinta ja ravitsemusmuutoksetkin. Mutta kuitenkin meillä on aika pitkään ollut sellainen tilanne, että meillä on ollut terveydenhuollossa tarjolla ravitsemusterapiaa, mutta ei varsinaisesti niin kuin tämmöistä ennaltaehkäisevää tai hoitoa tukevaa liikuntaneuvontaa. Et se on ollut enemmän tämmöistä fysioterapiaa, joka on sitten niin kuin kuntouttavaa, jo tavallaan ongelmia hoitavaa toimintaa. Ja näistä ajatuksista lähdettiin silloin liikkeelle ja vähän tässä taustaa miksi. Eli tosiaankin, ja todella aloitettiin Siun sotessa tyypin 2 diabeetikoista ihan sen takia, että saataisiin myös ymmärrystä siitä, että mitkä ne todelliset vaikutukset on. Ja otettiin yksi potilasryhmä kohteeksi sen takia, että siitä oli ehkä eniten näyttöä tutkimuksellisesti liikunnan vaikuttavuudesta. Ja toisaalta myös se, että voitaisiin myös kerätä aineistoja ja dataa ja myöskin tutkia ihan se vaikuttavuus myöhemmin. Mutta todellakin diabeteksen suhteen tiedetään se, että maksan liiallinen sokerin tuotanto sekä lihas- ja rasvakudoksen heikentynyt herkkyys insuliinille vaikuttaa sokeritasapainoon. Ja itse asiassa nämä reagoivat erinomaisesti liikuntaan. Eli kun liikuntaa lisätään, niin tilanne paranee. Ja jos lihas- ja kestävyyskunto tyyppin 2 diabetesta sairastavilla potilailla on huono, niin nämä sokeritasapainoa säätelevät hormonireaktiot voimistuu, stressihormonien määrä veressä nousee jo pienemmässä rasituksessa, ja se taas jälleen edelleen nostaa veren sokeria. Sitten on myös tietoa siitä, miten erityyppinen liikunta vaikuttaa. Eli kestävyysliikunta parantaa sokeritasapainoa ja lisää lihasten insuliiniherkkyyttä. Se myös korjaa lipidiaineenvaihdunnan häiriöitä, alentaa verenpainetta. Ja vaikuttaa näiden henkilöiden suoritus- ja hapenottokykyyn ja sen kautta myöskin omalta osaltaan ennaltaehkäisee liitännäissairauksien kehittymistä, erityisesti sepelvaltimotaudin ilmaantuvuutta ja hidastaa myös sen etenemistä, jos tämmöisen tautiin on jo sairastunut. Ja myös lihasvoimaharjoittelulla on merkitystä, eli se parantaa sokeritasapainoa. Ja se johtuu siitä, että lihassolut aktivoituu, lihasmassa kasvaa ja se vilkastuttaa tietysti lihaksissa aineenvaihduntaa ja sokerin siirtymistä verestä lihaksiin. Ja iän myötä erityisesti, kun lihasmassa muutenkin herkästi vähenee ja insuliiniherkkyys huononee, niin se liikunnan lisääminen ikäihmisillä on vielä entistäkin tärkeämpää ja se liikunnan ylläpitäminen. Jos diabeetikoilla on hyvin vähän lihaskudosta, niin se hyvän hoitotasapainon saavuttaminen voi olla tosi vaikeaa. Vähän taustaa siitä, että kelle tätä tosiaankin sitten kohdennettiin Pohjois-Karjalassa. Meillä on ollut siellä Pohjois-Karjalassa hieno tilanne, kun siellä on yksi yhtenäinen potilastietojärjestelmä koko alueella kattaen sekä erikoissairaanhoidon että perusterveydenhuollon, niin meillä on myös aika paljon tietoa alueen potilaista. Markettakin jo näytti niitä lasten lihavuuden lukuja. Siellä todella voidaan niin kuin tietojärjestelmiä hyödyntää myös tutkimustarkoituksiin. Ja tässä näkyy, kuinka Pohjois-Karjalan kunnissa kakkostyypin diabeettista sairastavien määrä on tässä vuosien myötä muuttunut.
Tämän Dian tausta on itse asiassa vähän toinen. Ja tässä on osittain kysymys siitä, että varhainen tunnistaminen on parantunut. Mutta kiinnittäisin teidän huomiota tuohon viimeiseen karttaan vuodelta 2017. Ja siis Pohjois-Karjalassa vauvasta vaariin väestöön suhteutettuna jo kohta joka kymmenes sairastaa tyypin 2 diabetesta. Eli meillä on oikeasti kysymys isosta kansanterveydellisestä haasteesta. Meillä on oikeasti työkenttää siinä, että tietysti tätä asiaa pitäisi pystyä ennaltaehkäisemään, mutta myös näitä potilaita pitäisi pystyä hoitamaan parhaalla mahdollisella tavalla niin, että sen kaiken lääkkeellisen hoidon rinnalla on myös kunnollista elintapaohjausta, joka koskettaa sitten ravitsemusta, liikuntaa ja myös unta. Tässä on näiden samojen asiakkaiden sokeritasapaino ja pitkäaikaisglukoositasapaino HbA1:llä mitattuna. Tämä on pikkusen vanhempi dia. Ja niin kuin näette, niin itse asiassa tuolla alueella diabetikoiden hoitotasapaino on melko hyvä, mutta toki siellä on myös niitä, joilla hoitotasapainossa on korjattavaa. No, tämä liikuntaneuvontakokeilu Pohjois-Karjalassa, tämä oli itse asiassa keskeinen osa Siun sotessa toteutettua Vesote-hanketta. Ja Vesote-hanke oli yksi STM:n kärkihankkeesta, jossa nimenomaan pyrittiin lisäämään elintapaohjausta, vahvistamaan sen roolia perusterveydenhuollossa. Ja alusta asti meillä oli tavoitteena se, että jos ja kun tämä kokeilu onnistuu ja siltä saadaan järkeviä tuloksia aikaiseksi, niin se jalkautetaan sitten osaksi Siun soten palveluvalikoimaa. Meillä oli toki tässä tämmöinen tukiryhmä myös takana, ei ainoastaan terveydenhuollon ammattilaiset, vaan meillä oli alueellisia toimijoita terveys- ja liikuntatoimesta. Pohjois-Karjalan liikunta oli tässä vahvasti mukana, Itä-Suomen liikuntaopisto, Kansanterveyden keskus, Sydänpiiri ja itse asiassa myös paikallinen diabetesyhdistys. Heidän kanssaan tehtiin tämän asian eteenpäin viemiseksi paljon yhteistyötä. Tähän hankkeeseen palkattiin tosiaan aluksi 2 liikuntaneuvojaa, jotka koko instituutin ohjeistukselle ja materiaalein koulutettiin sitten tähän työhön. Ja tosiaan ajatus oli se, että meillä on ollut Suomessa näitä liikuntaneuvontakokeiluja paljonkin. Ne on usein tehty liikuntatoimen puolella, mutta tässä haluttiin nimenomaan kokeilla, että miten se toimii siellä terveydenhuollon kontekstissa. Ja silloin ruvettiin tavallaan tarjoamaan tätä liikuntaneuvontaa nimenomaan tyypin 2 diabetesta sairastaville osana sitä moniammatillisten tiimien työtä siellä terveysasemilla. Eli nämä liikuntaneuvojat, jotka oli itse asiassa fysioterapeutteja taustaltaan, he toimivat tiimien osana siellä terveysasemilla. Ja silloin terveydenhuollon lääkärit, fysioterapeutit, hoitajat, erityisesti diabeteshoitajat toki, mutta myös muut ammattilaiset, he pystyivät ohjaamaan niitä diabetesasiakkaita liikuntaneuvoja vastaanotolle, joista he tunsivat huolta esimerkiksi sen suhteen, että ne oli hyvin vähän liikkuvia, oli motivaatio-ongelmia ja muuta. Ja diabeteshoitajilta saimme paljon sellaista palautetta, että he olivat äärimmäisen tyytyväisiä siihen, että kun heillä on niin paljon sitä asiaa, mitä pitäisi pystyä ottamaan puheeksi, mitä pitäisi pystyä seuraamaan, että on joku muu, joka tukee sitä työtä, on joku muu, jolle voi ohjata ja tavallaan, joka voi jatkaa sitä nimenomaan sen liikunnan parissa, joka on oikeasti vielä sen alan ammattilainen. Usein näillä asiakkailla, nämä on moniongelmaisia, heillä on tuki- ja liikuntaelinvaivoja, heillä voi olla mielenterveysongelmia ja paljon muuta, jolloin he todella tarvitsevat aikaa siihen, että heidät kohdataan heidän kanssaan, jutellaan ja se asia lähtee sitten sillä tavalla liikkeelle. Ja näille tehtiin ajanvaraus ihan niin kuin muillekin vastaanotolle, varattiin aika liikuntaneuvojalle. Joissain terveysasemilla he teki jopa niin, että he otti sen peruskäytännöksi, että aina kun diagnosoitiin uusi tyypin 2 diabetesta sairastava asiakas, niin hänelle kuului tavallaan siihen alkuvaiheen hoitoon se, että hän käy myös liikuntaneuvojalla. Eli tehdään ainakin tämmöinen peruskartoitus ja mietitään, että onko tässä jotakin parantamisen varaa vai onko ne liikuntatottumukset jo kohdallaan. Asiakkaat sai myös itse ottaa yhteyttä liikuntaneuvojaan ja varata ihan itsekin ajan, jos omaa motivaatiota ja kiinnostusta oli. Ja nämä liikuntaneuvojat sitten toteuttivat tätä hyvin yksilölähtöisesti, eli he teki ihan face-to-face-käyntejä, mutta tekivät myös ryhmätoimintaa ja tekivät kaikenlaista ohjausta alueen liikuntatoimeen. Puhun siitä vähän enemmän.
mitä he tosiaan tekivät, mitä se työ sisälsi, asiakasvastaanottoja, yksilökäyntejä, myös lajikokeiluja, liikuntasuunnitelmien tekemistä, yhdessä käymistä vaikka jonkun harrastuksen parissa sen ensimmäisen kerran, että se kynnys madaltuu, ja sitten joko vastaanottokäyntejä seurantaan tai sitten kontrolleita ja puhelinkontrolleita, millä tavalla kukin asiakas halusi sen toteutettavan. Me kirjattiin hyvin tarkasti nämä tiedot potilastietojärjestelmää, eli meillä on hyvä data nyt olemassa, mitä siellä on tapahtunut. Sinne laadittiin potilastietojärjestelmään tämmöiset mallinäytöt, johon nimenomaan nämä liikuntaneuvonnan toimenpiteet kirjattiin. Ja nämä liikuntaneuvojat osallistuivat aktiivisesti myös alueen ryhmätoiminnan järjestämiseen, eli erilaisten painonhallinta- ja elintaparyhmien järjestämiseen yhteistyössä ravitsemusterapeuttien ja diabeteshoitajien kanssa. Ja näiden tehtäviin kuuluu myös se, että heidän kuuluu tavallaan selvittää omissa kunnissaan myös niitä kunnan muita liikuntamahdollisuuksia. Eli myöskin ohjata tavallaan näitä asiakkaita eteenpäin terveydenhuollosta siihen liikunnan pariin, koska he eivät voi ikuisesti jäädä pyörimään myöskään sinne terveydenhuollon piiriin, vaan sitten on niin kuin löydyttävä niitä muita mahdollisuuksia, sitä liikuntatoimintaa tai harrastetta jatkaa. Ja niissä nämä kunnan liikuntatoimet oli erinomainen yhteistyökumppani. Eli tämmöiseltä meidän liikuntaneuvonnan palveluketju terveysasemalla näytti. Eli joko asiakas itse otti yhteyttä tai muut ammattilaiset ohjasivat näitä asiakkaita liikuntaneuvojalle, jotka sitten tapasivat ja tarpeen mukaan sopivat niitä erilaisia toimenpiteitä kunkin kanssa. Tapaamisia saattoi olla 1-7, jopa 9, riippuen siitä, mikä asiakkaan tarve oli. Ohjattiin elintaparyhmiin, omatoimiseen arkkiliikkumiseen, vapaa-ajan liikuntaan tai sitten julkisen, yksityisen tai kolmannen sektorin tarjoamiin liikuntapalveluihin. Yksi todella tärkeä asia oli se, että kehitettiin sit näitä yhteistyökuvioita niiden kunnallisten toimijoiden kanssa. Eli Liperin kunnassa esimerkkinä tämä muun muassa toimi erinomaisesti, eli siellä sitten liikuntatoimi oli aktiivisesti siinä mukana yhteistyössä tämän terveydenhuollon kanssa, ja suuntaan ja toiseen näitä asiakkaita pystyttiin sitten ohjaamaan sekä terveydenhuollosta liikuntatoimeen, mutta myös liikuntatoimesta terveydenhuoltoon, ja tavallaan sillä tavalla löytämään kullekin se sopiva omanlainen liikkumisen muoto. Ja tosiaankin me olemme seuranneet tätä toimintaa aktiivisesti. Tämä varsinainen kokeilu siis kesti 2 vuotta. Liikuntaneuvojat kirjasivat nämä käyntitiedot Mediatriin, joka on alueella käytössä oleva potilastietojärjestelmä. Ja olemme nyt sitten keränneet näitä tietoja evaluaatiota varten sieltä Mediatrista. Kaikki liikuntaneuvontakäynnillä kirjattavat tiedot, jotka on kirjattu sinne rakenteisesti vähintään otsikointien alle. Ja samalla me pystymme hyödyntämään sitten tämän diabeteksen niin kuin normaaliin hoitoprosessiin liittyvien seurantakäyntien tietoja. Eli liikuntaneuvojat ei suinkaan tosiaan siellä mittaileet verenpaineita, eikä pituuksia, eikä painoja, vaan ne tiedot sitten voidaan saada sieltä diabeteshoitajan vastaanoton kirjauksista, samoin kuin ihan normaalit laboratoriotutkimusten kontrollien tulokset. Ja tarkoitus on myöhemmässä vaiheessa tarkastella sitten myös käyntifrekvenssejä muissa palveluissa, että voidaan ajatella, että kuitenkin se liikunta on myös muunlaista tukea näille asiakkaille. Siellä voi syntyä niitä sosiaalisen tuen muotoja, myös mielenterveyttä tukevia asioita. Että voidaanko sillä liikuntaneuvonnalla myös vähentää muun tyyppistä palvelun tarvetta. Ja ehkäiseekö se pitkällä aikavälillä komplikaatioita ja myös muita erilaisia päätetapahtumia. Ja meillä on tosiaan tämmöisessä case control-asetelmassa rekisteripohjaisesti kuitenkin analysoidaan näitä tietoja niiden potilaiden välillä, ketkä on saaneet liikuntaneuvontaa ja jotka eivät ole saaneet liikuntaneuvontaa. Tässä on viime vuoden kesäkuulta, siihen mennessä siis 1,5 vuoden aikana tässä palvelussa oli käynyt 447 asiakasta, siis 2 liikuntaneuvojalla, mikä on mun mielestä aika merkittävä määrä. Ja itse asiassa sen syksyn aikana vuoden loppuun mennessä, 2018 vuoden loppuun mennessä, vielä 107 lisää. Eli tällä kokeilulla jo tavoitettiin yli 550 tyypin 2 diabetesta sairastavaa asiakasta, jotka saivat tämän kokeilun aikana liikuntaneuvontaa.
Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin nämä käyntimäärät vaihteli tosi paljon asiakkaittain riippuen vähän siitä, minkälainen kenenkin tarve oli. Jotkut kävi siellä vain yhden kerran, heille tehtiin liikuntasuunnitelma, he löysivät jotenkin sitä kautta sen oman tekemisen tavan, tai sitten eivät kiinnostuneet siitä toiminnasta, se oli toinen vaihtoehto. Ja jotkut sitten todellakin kävi 6 kertaa, jopa 7, 8, 9 kertaa, tai kaipasivat tavallaan pidemmän aikaisesti semmoista rinnalla kulkijaa sen liikuntatottumusten niin kuin pysyvyyden ylläpitämiseksi. Tässä on sitten vähän näiden asiakkaiden perustietoja. Meitä tietysti kiinnosti myöskin se, että tavoitetaanko me niin kuin oikeita asiakkaita vai tuleeko tämmöisiinkin aina ne, jotka sitä vähiten oikeasti tarvitsee. Toki näitä yritettiin erityisesti kohdentaa niille, jotka liikkuu hyvin vähän. Mutta toki ei sitä kielletty myöskään niiltä, jos oli omaa motivaatiota ja halu tulla mukaan, niin ei siellä ollut tarkoitus myöskään sanoa ei. Mutta niin kuin näette, niin aika kivasti tavoitettiin asiakkaita ja potilaita eri ikäryhmistä. Siellä oli siis ihan nuoriakin, mutta myös hyvin iäkkäitäkin joukossa mukana. Se, mikä minusta oli yllättävää, niin jopa yli 40% näistä osallistuneista oli miehiä, kun yleensä meillä on vaikea saada mukaan miehiä. Tämä oli minusta aivan erinomainen asia, että miehiäkin näin hyvin tavoitettiin tällä uuden tyyppisellä palvelulla. Ja niin kuin näette, toki suurin osa 4/5 tähän neuvontaan osallistuneista oli selvästi lihavia, mutta ei suinkaan kaikki. Lipidiaineenvaihdunnan häiriöitä selvästi usealla. Sen sijaan sokeritasapaino oli joillekin, tai itse asiassa 60% jopa ihan hyvä, ettei kaikilla ollut pitkäaikaissokerissa mitään suurempaa ongelmaa. Mutta niin kuin sanoin, niin tuolla alueella muutenkin sokeritasapainot tyypin 2 diabetespotilailla on aika hyvällä tasolla. Mulla ei ole valitettavasti vielä, itse asiassa mulla on niitä tuloksia, mutta kun mä en voi ihan vielä niitä teille näyttää, kun ne ei ole ihan vielä valmiita, että miten vaikuttavaa tämä liikuntaneuvonta sitten näihin glukoosi- ja lipidimarkkereihin ja painonhallinta näkökulmastakin oli. Meillä tosiaan siellä se paino ei ollut keskiössä, vaan se liikunnan lisääminen ja sitä kautta tavallaan se hoitotasapainon paraneminen. Mutta lähiaikoina varmaankin sitten kuulette tästä asiasta lisää. Mutta pienenä vinkkinä voi sanoa, että ei ihan epäonnistuttukaan tässä asiassa. No, yksi tietysti semmoinen asia, mitä oli ilo seurata, oli se, että tämä sai aika paljon alueella myös huomiota ja kiitosta, että ihmiset olivat hyvin tyytyväisiä, että tämänkin tyyppistä palvelua oikeasti on tarjolla, vaikka se palvelun määrä olikin monen mielestä tietysti vähän riittämätöntä, eihän 2 ihmisen työpanoksella mahdottomia toki voi tehdä. Siinä rinnalla, kun tehtiin varsinaista kokeilua, niin me kokeiltiin tätä myös etäneuvontana DigiSote-hankkeen kanssa yhteistyössä muutamalla paikkakunnalla, että onnistuisiko tämä myös niin, että ei tarvitse olla face-to-face-kontaktissa, vaan ollaankin videovälitteisesti yhteydessä. Ja tehtiin Lieksan ja Nurmeksen terveysasemalla ihan samalla sapnuunalla sitä kokeilua, mutta niin, että se tehtiin videovälitteisesti. Nyt tämä asia on pikkusen jäissä. Meillä on tässä, siellä on tämmöinen pieni digiasioiden uudistus menossa Siun sotessa ja tätä ei päästy nyt vuoden vaihteessa jatkamaan, mutta toivotaan, että päästään jatkamaan, kunhan asiat vähän selviävät. Mutta sitten, niin kuin sanoin alussa, ihan alusta alkaen oli tarkoitus, että tämä todellakin juurrutettaisiin osaksi toimintaa. Ja tämän Vesote-hankkeen aikana iso osa Pohjois-Karjalan alueen fysioterapeuteista ja myöskin iso osa hoitajista koulutettiin antamaan lisää elintapaohjausta liikunnasta, ravitsemuksesta ja unesta. Eli oli semmoiset koulutuskokonaisuudet, joihin osallistui sillä alueella mittava määrä ammattilaisia. Ja sitten tämän hankkeen niin kuin loppuvaiheessa tehtiin päätös, että tämä juurrutetaan terveydenhuoltoon siten, että tämän verkkokoulutuksen käyneitä fysioterapeutteja, joilla on sitten se osaaminen ja ammattitaito tietysti oman peruskoulutuksensakin kautta tämmöistä työtä tekemään, niin osana perusavovastaanottoa tekevien fysioterapeuttien ja hoitajien työtä he tekevät pienellä osalla myös liikuntaneuvontaa.
Eli se on tavallaan yksi osa heidän päivittäistä työtä. He eivät tee sitä toki kokopäiväisesti eikä kukaan tee kokopäiväisesti, vaan siellä on niin kuin mahdollisuus siihen ja siihen pystyy varaamaan aikoja. Eli tälle liikuntaneuvonnalle on varattu resurssia ajanvarauskirjaan, jolloin tietyt ammattilaiset voivat sitä kysynnän mukaan toteuttaa. Ja tämä ohjautuminen tapahtuu tässä hankkeessa kehitetyn toimintamallin mukaisesti. Ja nämä liikuntaneuvontaa antavat fysioterapeutit ja hoitajat pystyvät sitten tukemaan myös muiden tämmöisten elintaparyhmien työtä, muun muassa tulpparyhmien tai muiden pitkäaikaissairauksiin sairastuvien elintapaohjauksen ryhmien suunnittelua ja toteutusta. Näitä koulutuksia myös jatketaan alueelle ja sitten näistä asioista laadittiin asianmukaiset ohjeet ammattilaisille SiunSoten intraan. Ja tämä jalkauttaminen aloitettiin SiunSoten läntisen alueelta, eli muutamalta terveysasemalta vuoden alusta. Ja nyt ilouutinen, tämä on, mitenkäs vanha uutinen tämä nyt onkaan, tämä oli itse asiassa nyt tässä huhtikuun alkupäivinä, niin nyt tästä alkaen liikuntapalvelua saa SiunSoten terveysasemilta kaikilta terveysasemilta. Eli tämä toiminta on nyt jalkautettu koko maakuntaan. Ja tähän minä kiitos päätän. Kiitos oikein paljon, Tiina. Nyt on mahdollisuuksia kysymyksiin. Meillä on pieni hetki aikaa siihen. Mulla itsellä on muutamakin kysymys. Oli tietenkin mielenkiintoista kuulla tämä tavallaan tämä diabeteshoitajien reaktio tähän, että miten tämä moni ammatillinen yhteistyö sitten lähti menemään eteenpäin, että miten sitä arvostettiin ja tavallaan se apu siihen. Vähän liikunta muuten meidän terveydenhuollossa, niin liikuntaresepti ja tämän tyyppiset asiat, niin miten mitkä ne kokemukset on ollut sieltä ja miten tämä teidän toiminta suhtautuu esimerkiksi, mitä liikuntareseptin kanssa tässä maassa on tehty ja mikä on liikuntareseptin tilanne tänä päivänä ylipäätään? Kauhean vaikeita asioita kysyit minulta. Siis liikuntareseptihän ei oikein lähtenyt lentoon ja tällä hetkellä sen käyttö on varmaan hyvin vähäistä. Ja tavallaan se liikuntareseptin ideahan oli, että siinä niin kun annetaan niitä ajatuksia, ideoita, se kannustus siihen oman liikuntamuodon niin kun etsimiseen, mutta aika pitkällehän se jäi asiakkaiden itsensä varaan sitten hakea ne liikunnan muodot ja tehdä sitä asiaa. Et ehkä tässä se toimintamalli siinä mielessä, että tämä on todellakin enemmän tämmöistä neuvontapalvelua, sitä asiakasta, sen kanssa on enemmän aikaa käyttää. Ja tavallaan sitten juuri ne, jotka muuten liikkuvat hyvin vähän, ei olla. Ehkä se motivaation nostattaminen on se kaikkein tärkein asia, niin siihen on tietysti pystytty eri tavalla panostamaan. Ja kyllä meillä niin kuin muiden ammattilaiset, just diabeteshoitajien lääkäreiden vastaanotto on ollut erinomainen. Että he kokevat, että tämä on heille yksi työkalu lisää siihen työkalupakkiin moniammatillisten tiimien työssä, että löytyy se aika ja tuki myös sen liikunnan neuvontaan. Mä oon Helsingin sosiaali- ja terveystoimesta Tarja Saarinen. Ja ensinnäkin kiitos, tosi mielenkiintoinen esitys. Meilläkin on tämä liikkumisen edistäminen erittäin ajankohtaista Helsingissä. Ja mä kysyisin semmoista, että minkälaisia mittareita käytitte tai käytittekö semmoisen niin kuin liikkumisaktiivisuuden muutoksen seurantaa tässä asiakastyössä? No se olikin yksi suuri haaste ja sitä mietittiin pitkään, että miten sen asian voisi helposti kirjata ja mitä mittareita siihen voisi käyttää, kun kaikki tietävät, ettei sen liikunnan mittaaminen niin helppoa ole. Mutta me luotiin tavallaan itse asiassa erilaisiin tutkimuskysymyksiin ja UKK-instituutinkin käyttämiin kyselyihin perustuen muutamia semmoisia helppoja kysymyksiä siitä, että paljonko päivittäin liikkuu, minkä tyyppisiä liikuntamuotoja tekee. Ja ihan siis semmoista myöskin asiakkaan omaa arviointia, että onko se määrä lisääntynyt. Ja sitten jokaisella käynnillä ne pyrittiin kysymään ja kirjaamaan, että mikä se viikoittainen liikuntamäärä on ja minkälaista se liikkuminen noin muutoinkin sitten on. Mutta se ei ole helppo kysymys, ei siihen mitään hokkuspokkus yksinkertaista kaiken mittaavaa mittaria oikein ole. Kiitoksia ja Heli Kuusipalo THL:stä. Olisin kysynyt vielä tästä ravitsemusneuvonnasta. Mainitsit tuossa, että on ravitsemusterapeuttien järjestämää koulutusta.
Eli onko teillä tosiaan niin hyvin asiat siellä Siun sotessa, että ravitsemusterapeutit vastaa tästä neuvonnasta ja ohjauksesta? Kun tässä tulee nyt mieleen sellainen, että Kela keksi myöskin 80-luvulla kouluttaa terveydenhoitajia, väestövastuu terveydenhoitajia ravitsemusohjaukseen. Ja se oli aika kattavaa koulutusta, vuosikaudet sitä tehtiin ja koettiin hyväksi, että terveydenhuoltoon ammattilaisille annetaan työkaluja ravitsemusneuvontaan, niin miten se liittyy, että nämähän kulkisi ihan käsi kädessä, se olisi loistava elintapaohjaus, jos saadaan liikuntaohjaus ja ravitsemusohjaus yhteen. Siinä oli ehkä monta kysymystä yhdessä, mutta siis totta kai ravitsemusterapeutien palveluista on monilla alueilla puutetta ja on myös Pohjois-Karjalassa, mutta siellä tehtiin joitakin aikoja sitten, itse asiassa jo kauan sitten viisas päätös, eli siellä sairaanhoitopiiriin palkattiin myös niin sanottuja alueellisia ravitsemusterapeuttia. Että vaikka kunnalla ei olisi ollut aina varaa tai resursseja pitää omaa, niin siellä on alueellisia ravitsemusterapeutteja, jotka sitten palvelee koko maakuntaa ja heillä on tietty osuus työajasta, jonka he pystyvät käyttämään sitten kunkin kunnan palvelujen tarjoamiseen. Ja pääasiassa he pyrkii nimenomaan työskentelemään, niin toki he tekevät ihan potilasvastaanottoja face to face, mutta he tekevät myös sitä, että he kouluttavat muita ammattilaisia siinä ravitsemusosaamisessa ja on erityisesti mukana näissä ryhmätoimintojen sisältöjen suunnittelussa ja niidenkin pitämisessä, koska siellä tavallaan sit se heidän asiantuntemus ja ammattitaito tulee laajemmin ja paremmin kaikkien käyttöön. Ja tosiaan näillä Vesote-hankkeen ravitsemuskoulutuksilla, niillähän koulutettiin niin kuin kaikkia asiasta kiinnostuneita ammattilaisia, niin kuin niistä perusravitsemuskysymyksistä, ei suinkaan vaan niin kuin ravitsemusammattilaisia. Tästä juurruttamisesta viimeinen kysymys. Mitään, jota haluaisit jakaa, miten se juurruttaminen sitten teillä eteni, että mistä nämä muut alueet voisivat hyötyä? Että oliko teillä erityisiä haasteita? Menikö sen tämän kokeilun kautta tavallaan, että teillä oli ensin pienimuotoinen kokeilu, jota sitten pystyy laajentamaan ja miten te tavallaan saitte myytyä asian eteenpäin? No toki se meni sen kokeilun ja siitä tavallaan havaittujen niin kuin hyvien palautteiden kautta aika pitkälti, mutta täytyy sanoa, että johdolla on suuri merkitys. Ja tuolla alueella tässä asiassa oli viisas johto kuntoutuspuolella, joka on henkilö, joka on niin kuin kehittämisintoinen ja haluinen ja vie asioita eteenpäin. Ja hän otti sen asiakseen, että tätä asiaa lähdetään viemään. Mieti tavallaan sitten ne rakenteet ja resurssit, miten se oikeasti voidaan jalkauttaa. Ja tavallaan jopa se lupaus, että fysioterapeuttien työaikaa voidaan käyttää tämmöiseen, se on iso päätös sairaanhoitopiirissä. Mutta se päätös tuolla kyettiin tekemään, mikä oli erinomainen asia. Hyvä. Kiitos oikein paljon tästä kattavasta katsauksesta.